olisiko vuosi ollut 85, mä olin valtioneuvoston pikkujoulussa esiintymässä. Ja kaikki jehut paikalla. Kaikki jehut paikalla ja hirmu lyönti päällä siellä yleisössä tai kansanedustajien kesken. Ja siinä mä sitten kynnyksellä mitään pelkäämättömänä nuorena miehenä paukuttelin menemään. Ja yhtäkkiä kulman takaa tulee siihen mun eteen iso murikka. Ja Donner tulee siihen ja sanoo, että lopeta Dotka. Kesken sun esityksen. Kesken sen esityksen. Mä voin sanoa, että siinä pikkuisen löi tyhjää. Siinä vähän aikaa meni, että miten mä teen tästä näin. Pystyykö mä jatkaa tästä eteenpäin? Mä sanonkin näin, että jos mä olisin vähän vanhempana ollut siinä tilanteessa, mä olisin lopettanut. Mä olisin varmaan lähtenyt siitä semmoista vauhtia pakoon, että olisin vasta Oulussa kattonut ekan kerran taaksepäin. Että mitä siellä oikein tapahtuisi Molnassa. Niin, no sit mä... Siitä mä sitten kuitenkin jatkoin. Ja pidin sitä niin kuin tuommoisena yhdenlaisena miehuuskokeena. Että Jön Donner, joka oli ihan siis kun se on niin sanavallis ja kaikkea, niin se kun rupeaa sulle murjottamaan siinä, niin siinä on sitten vähän olemista. Että, mutta olemme kohdanneet sitten myöhemminkin ja ihan hyvissä merkeissä. Okay. Joo. Mutta se tavallaan se kuuluu siihen lajiin, että jossain vaiheessa tulee tuommoinen ikään kuin törmäys. Mutta se pitää imitaatiosta kuitenkin muistaa, että se ei ole pilkkaa. Tämä on semmoinen niinku harhakäsitys, että siinä pilkataan ihmistä ja on ollut joskus semmoinen tilanne, että